siinä kohtaa, kun omassa taloudessa ja vähän ylimääräistä rahaa aina kuukauden päätteeksi, monella saattaa herätä kysymys, että kannattaisiko maksaa niitä matalakuluisia lainoja pois, vai olisiko parempi laittaa ne osakemarkkinoille tai johonkin muuhun sijoitukseen, jossa ne kasvaa korkoa enemmän kuin mitä se lainan korko on. Oma vinkkini on, että jos haluat kasvattaa varallisuutta mahdollisimman nopeasti ja elää taloudellista hyvinvoivaa riskittömämpää elämää, niin ehdottomasti kannattaa ensin maksaa ja lyhentää ne lainat pois ennenaikaisesti. Velkojen tuhoaminen kannattaa, koska loppuviimeksi se sijoittamisen merkitys siinä, kun vielä lainaa on, niin on tuotoisa aika lailla merkityksetön siihen varallisuustavoitteisiin nähden. Toisena fokus on parempi ja kolmantena elämä on paljon huolettomampaa ja riskittömämpää, kun ne velat on maksettu pois. Reilu 3 vuotta sitten, eli vielä silloin nollakorkojen aikaa, itse päätin keskittyä näihin lainojen maksuun sen sijoittamisen sijaan. Maksoin mun opintolainan pois, matalakuluisen autorahoituksen pois sekä yhden kolmannen muunkin lainan pois. Tällä sain taloudellista hyvinvointia lisättyä, rahastressiä madallettua ja varallisuus nousi miinukselta yli 100 tonniin parissa vuodessa. Usein kun tätä kysymystä muualla tehdään ja ihmiset siihen vastaa, vaikka jossain keskustelufoorumeilla, ajatellaan vaan matematiikkaa. Ja itse jo tuossa sanoinkin, että loppuviimeksi se tuotto on täysin merkityksetön, vaikka isompien tavoitteiden kannalta, mitä sillä saa, että sijoittaa sen rahan sen sijaan, että maksaisi sen eka velan pois. Niin se on täysin merkityksetöntä isossa kuvassa. Mulla on tässä laskuri, jolla pystytään katsomaan, että mikä ero on nettovarallisuudessa silloin, jos on tietty aika rahaa jäljellä niin ylimääräisiin lyhennyksiin tai sitten sijoittamiseen ja vertaillaan sitä, että miten se nettovarallisuus muuttuu, jos se laitetaan siihen sijoittamiseen tai lyhennetään niitä ylimääräisiä velkoja. Oletetaan nyt, että saadaan tämmöinen maltillinen, hyvinkin realistinen osakemarkkinoilta saatava tuotto. Se olisi 8%. Heitetään nyt alkuun velkaa vaikka 5 000 euroa olisi vielä jäljellä. Ja tätähän kysymystä mietitään ainoastaan silloin, jos se velan todelliset vuosikorot, eli kaikkinen kuluineen, on vähemmän kuin sitten se, mitä sijoituksista saatava tuotto. Niin heitetään nyt vaikka, että näilläkin koroilla, että olisi joku laina, jossa olisi vaikka 5% todellinen vuosikorko. Lyhennysaika, ajatellaan nyt vaikka 5 vuotta, on se sitten jotain autoa tai opintolainan loppua tai jotain muuta, mitä olisi jäljellä. Ja heitetään siinä nyt, että vaikka 200 euroa kuukaudessa olisi sellaista ylimääräistä rahaa, mitä on käytettävissä tämmöiseen sijoittamiseen tai lainojen lyhentämiseen. No täältä nähdään, että jos oltaisiin sijoitettu ne kaikki ylimääräiset rahat, niin sen 5 vuoden jälkeen nettovarallisuus olisi noin vajaa 14 700. No jos oltaisikin laitettu sitten niihin ylimääräisiin lyhennyksiin sitten se energia siinä kohtaa, niin, ja sen jälkeen kun ne on lyhennetty se laina pois, niin sen jälkeen vasta ruvettu sijoittamaan sitten se maksuerän koko ja se ylimääräinen raha, niin sitten olisi tuommoinen vajaa 14 400 euroa varallisuutta. Eli se ero 5 vuoden aikana olisi noin 350 euroa. Ja tätä kun lähtee vielä jakamaan alemmaksi, niin vuodessa 70 ja kuukautta kohden niin alle 6 euroa. Ja tätä tarkoitan, että tämä on täysin merkityksetön sen kannalta, että jos on tavoitteena vaikka saada 200 tonnin tai 500 tonnin varallisuus tai säästää jotain autoa tai asuntoa varten, niin tämä 400 euroa vajaa ei sitä asiaa ratkaise. Ja voimme kaikki olla varmasti sitä mieltä, että käy vaikka yhdellä oluella vähemmän per kuukausi tai tekee yhden työvuoron enemmän vuodessa, niin olisi jo tehnyt paljon enemmän massia kuin mitä tällä sijoittamisella olisi tehty.
Tässä Facebook-ryhmässä tuli tämmöinen hyvä kysymys vastaan liittyen siihen, kannattaako sijoittaa vai maksaa opintolainaa pois. Hänen tavoitteena on säästää eläköitymistä varten ja ensiasuntoa varten. Hänellä on 1,6 tonnia puskurissa rahaa ja hän kysyy, että pitäisikö sitä opintolainaa maksaa pois koko kuukausisummalla vai kannattaako se sijoittaa. Ja hän pystyisi säästää tai sijoittaa 200-500 euroa kuukaudessa ja opintoja laina on jäljellä vielä 13,5 tonnia ja 4,5% korolla. No lähdetään katsomaan, että mitäs tässä tilanteessa se näyttäisi, mitä se ero sitten olisi ja mitä kannattaisi tehdä. Velkaa hänellä oli se 13,5 tonnia. Hän kertoi, että korko on 4,5%. Me ei tiedetä, että onko se nyt todellinen vuosikorko, eli onko siellä myös kaikki erilaiset palvelumaksut mukana vai ei. Mutta jos mennään sillä 4,5, niin on hyvä. No nyt on epävarma, että kuinka pitkään sitä lainaa on vielä maksamatta ja mikä se lyhennysaika alun perin on ollut. Mutta jos nyt ajatellaan nyt vielä, kun on nuori, että olisi vaikka se 10 vuotta, jolloin tässä myös meidän esimerkissä siihen sijoittamiselle tulee hyvinkin pitkä aika ja se lisää sitä eroa sen sijoittamisen hyväksi, niin katsotaan sillä 10 vuodella. Ja ylimääräisiin lyhennyksiin oli 200-500 euroa, niin heitetään siihen vaikka se 400 euroa siinä sitten. Ja pidetään sijoituksen vuosituotto nyt tuossa hyvässä totutussa 8%. No nyt nähdään sitten, että nettovarallisuus tämän sijoittamisen vaihtoehdon mukaan ja kaikki mennyt hyvin, niin noin 73 tonnia. Jos taas olisikin lähtenyt lyhentää aggressiivisesti sitä lainaa ja sen jälkeen lähtenyt vasta sijoittaa, niin se nettovarallisuus olisi noin 70 tonnia. Et siinä rupeaa olemaan jo ihan tuollainen niin könttäsummana, kun ajatellaan, että jos tulisi heti lapaan tuommoinen reilu 3200 euroa, niin se on jo kiva summa. Mutta jos nyt huomioidaan nyt sitten taas, että tässä on 10 vuotta mennyt tätä aikaa, niin sehän tekee vuodessa se reilu 300 ja kuukauteenkin alle 27 euroa. Ja jos henkilöllä oli tavoitteena säästää eläkettä varten ja ensiasuntoa varten, niin tämä on siihen nähden hyvin merkityksetöntä tämä ero. Ja sitten jos ottaa vielä huomioon sen, että no mitäs jos ne asiat eivät menneetkään niin hyvin kuin on oletettu, mitäs jos se olisi ollutkin vaikka 6% se keskimääräinen tuotto on tullut joku kauhea dippi siellä loppuvaiheessa, niin ollaan enää jossain 1200. Ja on hyvä huomioida, että jos sillä ylimääräisellä rahalla lyhennettäisikin sitä lainaa, niin se laina olisi maksettu jo 2,2 vuodessa. Ja itsekin ohjeistan, että siinä kohtaa, kun on vielä kaikennäköistä kulutusluottoa, niin aloitetaan sillä hätäpuskurilla. Ja tällä henkilöllä oli se 600, niin sieltä otettaisiin 600 tähän velkojen maksuun. Lähtisi heti parin kuukauden lyhennykset siitä pois. Ja sen jälkeen pystyisi vielä intensiivisesti muutenkin keskittyä siihen velanmaksuun hyvällä tavoitteella. Tekee vaikka vähän ylitöitä ja muita, kun on nuori kaveri, niin varmasti siihen virtaa riittää. Ja saisi vielä ihan varmasti vaikka 1,5 vuoteen tonkin lainan maksettua pois. Ja sen jälkeen olisi vapaa kuin taivaan lintu, tekee mitä haluaa. Rahaa on paljon enemmän käytettävissä kuukaudessa ja sitten sitä pystyy sijoittamaan paljon varmemmin ja huolettomammin. Esimerkiksi jos tekisi vaikka ylitöitä hieman ja pystyisikin maksamaan sitten vaikka 700 kuukaudessa, niin tuossa päästään 1,4 vuotta olisi aika. Alle 1,5 vuoteen helposti pystyisi maksaa sitten sen opintolainan pois ja olisi huomattavasti taloudellisesti vapaampi ja valmis tekemään oikeita ja parempia ratkaisuja myös myöhemmin. Ja tästä päästäänkin siihen toiseen teemaan, mitä sanoin, minkä takia ehdottomasti kannattaa maksaa nämä velat pois, niin on fokus, keskittyminen. Hyvin monessa asiassa keskittyminen tiettyyn asiaan intensiivisesti tuottaa paremman lopputuloksen ja nopeamman
lopputuloksen kuin se, että jakaa sitä omaa keskittymistä ja työtä moneen eri paikkaan. Sehän tarkoittaa silloin, kun keskittyy moneen eri asiaan samaan aikaan, kaikkia yrittää edistää, niin ne kaikki edistyy yhtä hitaasti. Jos me haluaa nopeasti saada jotain tuloksia aikaan, niin kannattaa keskittyä siihen yhteen asiaan intensiivisesti ja viedä se myös loppuun nopeammin. Ja kun siihen keskittyy, niin se myös saa todennäköisesti nopeammin loppuun. Lainan maksussa siinä on myös hyvä tavoite ja se innostaa myös tekee jopa enemmän kuin se muuten. Tässäkin esimerkissä, jos on vaan ajatus, että okei, mulla nyt on vaikka tää 400 € kuukausi ja mä nyt vaan tällä sitten vaan laitan ja nyt mä vaan jurraan sitten tätä arkeeni tässä kuukausi toiseen, niin siinä on vähän eri mentaliteetti, kun sitten ottaa tavoitteen, että hei, mä haluan maksaa tämän lainan pois 1,5 vuoteen. Sen jälkeen se laina on pois ja sen jälkeen voin keskittyä sitten siihen osakevarallisuuden kasvattamiseen. Niin se fokus jo siihen yhteen aiheeseen tuo hirveästi energiaa, selkeän tavoitteen ja siihen rupeaa tekemään asioita ja paremmin pystyy tekemään vaikka jotain hieman lyhytaikaisia uhrauksia, että jatkossa elämä on paljon hauskempaa ja nautillisempaa ja tämän kautta erityisesti pääsee nopeammin niihin omiin varallisuustavoitteisiin. Kolmantena aiheena ja syynä oli se vapaus ja huolettomuus. Kun ei ole enää sitä lainaa siellä, mikä tulee vähän niin kuin olisi pallo jalassa, kun koittaa liikkua, niin kun se laina on pois, ei ole sitä palloa jalassa, elämä on paljon nautinnollisempaa. Itsekin kun maksoin opintolainan, itse asiassa olin kerryttänyt jo osakevarallisuutta sen verran, että mä pystyin sen maksaa sen opintolainan heti kerralla sitten pois, kun päätin lähteä keskittymään niihin lainaan. Ja heti seuraavassa kuussa oli erittäin mahtava tunne, kun ei ollut sitä reilu 200 € pakollista menoa siellä tilillä, vaan se olikin itsellä käytettävissä. Enkä ole hetkeäkään katunut sitä päätöstä, vaikka kurssit lähti jossain kohtaa vähän nousuun, että olisiko pitänyt jäädä osakemarkkinoille. Pelkojen maksu myös, se luo sitä vahvaa perustaa ja riskittömyyttä. Että on hyvä huomioida, että tuossahan käytännössä vivutetaan sitä osakesijoittamista ja useimmat, jos pitää tehdä tämmöistä kysymystä ja etsiä tietoa, että kannattaako sijoittaa vai maksaa velkoja pois, niin kertoo jo kyllä sen verran, että ehkä ei ole siinä sijoitusaiheessa vielä niin syvällä, että on ylipäätään valmis ottaa niitä riskejä, mitä vivuttaminen tuo tullessaan. Varsinkin kun ottaa huomioon, että nämä velat mitä on, niin ne on jo käytetty johonkin toiseen, eikä ole edes varsinaisesti mitään sijoituslainaa. Velat kun on maksettu pois ja on se riskitön elämä, niin itse asiassa silloin se mahdollistaa myös esimerkiksi tässä nuoren kaverin esimerkissä, että kun ei ole mitään ylimääräisiä opintolainoja enää, on vähemmän kiinteitä kuluja, niin ehkä hän voikin vaihtaa sitten toiseen työpaikkaan, josta saa paremman rahaa. Ehkä siinä voi olla joku riski, että voi ollakin alkuun vähän pienempi. Voi ottaa vaikka joku myyntityö, joka onkin provisiolla, niin pystyy siihen hyppää paljon herkemmin, missä potentiaali ansaintaan on vaikka 2- tai 3-kertainen. Ja siihen pystyy hyppää, koska ne kiinteät kulut on pienemmät, jolloin tietää, että okei, vaikka mä nyt ei ihan menisi nappiin tää tässä heti alkuun, niin silti mä pärjään. Ei ole mitään hätää. Tai ottaa vaikka joku oma bisnestä lähteä pyörittää, niin silloinkin on etuna, että ne omat kiinteät kulut on matalia. Kannattaa aina maksaa ne kaikki ylimääräiset kulutusvelat ja opintolainat ennenpää pois ennen kuin lähtee sijoittaa, koska se lisärahalla sijoittaminen versus siihen, että maksetaan ne lainat pois ja sen jälkeen sijoitetaan, niin se on ihan oikeasti merkityksellinen niiden isojen tavoitteiden kohdalta. Fokus pysyy parempana ja elämä on nautillisempaa, rahastressi on paljon pienempi kuin on velata. Ala säkin nyt lyhentää niitä lainoja. Nähdään seuraavassa videossa. Ole viisas, vaurastuja.